En ole muuten koskaan kokeillut, mutta jos tässä nyt uskaltaisi testata. Miten tämä nyt ihan oikeasti menee? Kun mulle väitettiin, että antaa mennä vaan, että saatana toimii. Mä vähän epäilen kyllä tätä juttua, mutta katsotaan nyt. Et tässä kohtaa ei pitäisi olla mitään. Toimiiks tää jumalauta nyt edelleen tässä? Nyt testataan. Mulla ei jostain syystä toimi netti täällä, mutta voi kun mä nyt saisin. Otetaan sähköpostiohjelma. Saahan me nyt kirjoittaa vaikka sähköpostia. Nyt se on siinä kiinni! Näin. Ja sit mulle väitettiin muuten vielä niinkin, että kun mulla on tossa monitori, noin, tällainen monitori tässä näin. Kuulkaas ihmiset, mistä mä en kyllä tiedä tuleeko sinne minkäännäköistä kuvaa koskaan, mutta se on niinku, tätä en ole ikinä testannut. Mä sen utsiolla muuten ruuvasin kiinni tämän monitorin, mutta ei tänne mitään kyllä tule. Mitään ei lue. Tuli sinne, test code. Että ihmiset kuulkaa. Tossa kohtaa ja tossa kohtaa ei olisi mitään tuon reunoon, että todennäköisesti saa, mutta hei, tämähän on hyvä tässä. Jos mä ruuvaan sen kahdella ruuvilla kiinni, niin mä väitän, että se ei siitä liiku mihinkään. Mä haluan sen pikkasen eri kulmaan kyllä, että jotain vähän alle tonne. Onko meillä täällä toista? On. Näin voi kuulkaas ihmiset tehdä. Eli kun kuulkaas nyt jos ihmiset, niin kuin, vaikka teidän niin kuin, jotkut kyselee, että laitetaan se kahdella kiinni. Kyselee, että miten kiinnittää esimerkiksi Littu TV helposti, jos se ei ole kiinnikettä, niin, tai näppäimistä silleen, ettei se liiku liikaa. Ei sitä kiinni! Oho! Joku ikävä raksaus, kun nyt se ei liiku. Kysy muuten vähän siinä vielä hei. Onpa hempeetä. Katotaas nyt. Välilyönti toimii, kaikki toimii. Testaan, toimiiko tämä miten hyvin. Se, että jos mä en osaa, kyllä se muuten toimii. Eipähän lähe kuulkaas nyt ainakaan tossa kun ajellaan. Niin ei varmana lähde muuten irti. Ehkä tähän joku muu ratkaisu voitaisiin tehdä. Tää on vähän semmonen näppis, että tää on aika säilänyt. Tällä moskoisin testata. Toimii! Pitää paikkansa. Ihan mä en ehkä rupeis ruuvaamaan. Tai putkimonitoreita. Mä vaihdoin ton monitorin tuohon. Toimii. Kattokaa meidän porsasen tässä. Tää on maskotti. Maskot! Antaa sen olla, kuulkaa siellä liikkuvastudion maskot. Mitä sitten? Kuulkaas. Jos mä oikein pistän hösseliksi tässä, niin saattaa olla, että lähetys tulee jo saatana tossa ihan pikapikaa täältä, mutta ois niinku vaihtelun vuoksi ihan kiva vetää täältä. Mä tutkin, mitä muuta täällä on. Ahaa, täällä on kadonnut frontin kippo. Sitten täällä on jonkun näytön jalka, mikä muuten lähtee kyllä roskikseeseen. Sitten täällä on tällainen teksti, että Rockfest Pizzaara jytisee Köyliössä 11.8.2012. Mä olin muuten silloin siellä. Siellä ei vaan ikävä kyllä kauheasti ollut porukkaa, muuten ihan hyvä. Sit joku on... mites täällä? Ei ku vittu niin. www.serimamas.com vuoden loppuun tarjous, vuoden loppuun Pasi Vieraho Luuk 10. Olis kiva tietää kuinka moni siellä kävi hakee
luukin. Ois kyllä vitun kiva muuten lähteä taas kiertueelle. Se oli ihan... Siinä oli muuten sitä omaa... Sanotaan suoraan, että siinä oli sitä omaa eksotiikkaa kyllä. Noi lähtee helvettiin. Mitähän meiltä täältä löytyy? Hyi vittu, täällä haisee ummehtunut haju. Mitä täällä on? Täällä on jotain ihme haju. Tosi, siis 2 vuotta vanha ummehtunut haju. Tää pitää laittaa pesuun tällainen. Tää on hyvä muuten, mutta ummehtunut haju on... Ai vittu, ja sitten täällä on... Tästä on varmaan parasta ennen päivämäärä mennyt, kuulkaa. Kuulkaa. Ei ihan toi... Ei, mutta tämähän on hyvä luutturätti. Eihän me sitä heitetä menee. Me pyyhitään liikkuva studio puhtaaksi. Puhtaaksi. Mä menen pesee kyllä tän. Tää pitää pestä. Tästä tulee oikein hyvä... Hyvä systeemi. Kun sen pesee. Niin, voisinhan mä tietysti antaa tonne... Mulla on tällainen testilähetys täällä menossa. Hyi vittu, mille toi haisee. Siis ihan kauheelle. Tätä. Sitten meillä on täällä tällainen toinen. Haluaisin tietää, mitä täällä on. Mitä kivaa täällä on. Kompakin. Tää oli se tosi kauhea. Siis tää oli aivan kamala. Siis tää on 700 mekanen. Joku, mikä lienee, mistä lienee. Siis aivan siis niin kuin järkyttävä laite. Mihin mä tän nyt laittaisin? Tässä saisi olla muuten joku saatanan systeemi, mihin saisi laittaa käsistä tuota tavaraa pois, ettei noin nyt tippuisi. Pääkirjoitus. Mikäs tämä tällainen on? Marjaniemen. Missä muuten on Marjanin? Hailuoto. Hailuoto turismen.fi. No niin, no siellähän on Hailuodon kuva tuolla noin lukee. Onko siellä tollasia naisiakin? Saiskohan tuolta hernekeittoa ja näkkileipää. Sen voi laittaa, se hernari voi laittaa sinne. Sinne. Mun pitää kans, Pasiradion pitää saada lehtikori. Ja se lehtikorin paikka on tos. Nyt löytyy kuulkaas eksoottinen laatikko. Oikeasti. Täällä on... Täällä on melkoinen selviytymispaketti. Näillä selviydytään. Täällä on tota langattoman kuulokkeen vastaanoti. Miksi ei tää oikeesti lähde muuten lataamaan? Ton pitäisi lähteä nimittäin lataamaan, mutta ei se lähde. Sitten meillä on täällä... Meillä on ihan uskomaton määrä täällä johtoa. Uutta videopiuhaa. Mikä tää harmaa muuten? No sekin on muuten videopiuha. Mä muuten otan tän ylös. Mä otan tän ylös kyllä. Tän pätkän. Mites päin tää nyt kuuluu olla tässä? Miksei tää nyt paikalleen? Mikä tässä nyt mättää? Häh? Noin. Nyt on hyvää. Itikka pyörii siinä. Oho, työnnetään tääkin nyt sitten. En mä mahtu. Ei mahtua. Sitten käydään tsiikaamassa, mitä täältä pöydältä löytyy. Kai sen nyt voi jo sanoa, että sääne, että sille tupekoniin olisi tarkoitus lähteä, ja sitä ennen tää kyllä siivotaan tää ja rakennetaan ihan uusiksi tämä laite. Tuot löytyy toi. Tuot löytyy toi. Kesäisiä muistoja. Nää täytyy tosissaan kaikki siivota. Täällä on muuten, täällä allani, täällä on eristämätöntä tilaa.
Hei, mä löysin vasaran, kuulkaa ihmiset täällä. Ja helvetisti napanöyttää. Täällä on ihan vitusti napanöyttää, mutta täällä on myös toisaalta... Täällä on myös mahdollisuus laajentaa aika paljon järjestelmää. Mut sitä viinaa en nyt sitten löytänyt, mitä olisin voinut odottaa, että täällä olisi ollut. Mut ei täällä ole hometta. Täällä ei oo hometta, että täällä on oikein hyvät systeemit noin niinku muuten. Oho. Joo. Koitetaan mahtua, kun mun iso maha estää tätä liikennöintiä. Sitten pitäisi saada pikkasen pienemmäksi tota mahaa. Ohoja. Sitä pitäisi saada vähän pieni. Tuossa on toi matto. Se pitää... Kyllä tästä hyvä tulee, kun vähän nähdään vaivaa. Vähän nähdään vaivaa. Tulee oikein hyvä. Kattokaa vaikka itse. Niin. Noi siivotaan tuolta toi alue. Ja siinä on meidän johtoja. Mulla oli varalla silloin, kun mä Lappia kiersin ympäri Suomeen. Toi virtalähde pitää laittaa kiinni. Mut siellä on eristämätön tilaa. Sieltä tulee kylmää. Mut kyllä tää 30 pakkasella niin meni ihan täyttä häkää. Mut siivotahan täällä täytyy. Mä löysin yhden läppärin lisää. Mut mennään, ihmiset, kuulkaa musiikilla. Mä haluan kuunnella vähän musiikkia. Mä en muuten jaksa. Mä tässä nyt oon säätänyt vähän sen näitä hommeleet. Menes nyt kiinni sinä siellä, kun et sammu kunnolla, niin et sammu. Kattokaas, mä vaihoin ton monitorin tosiaan tohon, niin kattokaas. No ettehän te tietysti näe sitä, ja toi viiru ei tuu siitä, että... Tää johtuu siitä, kun mä kuvaan tätä. Kun toi on 50 hertsinen monitori kuitenkin, niin... Söpö possu on siellä. Tätä... Kiitos muuten lahjoituksesta. Tää on... Ihan vitun hyvä tämä. Mä tein nyt tähän, mä saan tästä studiosta kaikki sähköt kerralla poikki. Nyt sammu, eikö sammunut? Mä saan kaikki kerralla tosta poikki noi. Meni muuten upsin varaa. Näettekö te siellä palaa limitterit ja noi ja tällainenkin valo pyörii. Mut mulla on ja mikserit ja nää pelaa. Mutta, näin, toivottavasti tämä kytkin muuten toimii. Täytyy muuten tehdä joku viritys. Mä ruuvasin ton tosiaan kiinni tuohon, mutta se heiluu. Mä en tajua, miksi se heiluu. Pitäisikö siihen vetää vielä yksi ruuvi? Tää oli yllättävän hyvä tässä muuten, tälleen ruuvattuna tähän pöytään. Eiköhän me oteta tänään niinku rauhallisin mielin ja jatketaan taas. Vieläköhän tällaisilla saisi muuten, mulla on näitä bonusseteleitä tässä. Pitäisikö mennä jostain Anttilasta kysymät? Tässä ei muuten, tässä ei ole voimassaoloaikaa. Rahan arvoinen lisäetu. Tässä ei ole aikaa. Kuntoat värifilmin Anttilan tavarataloon kehitettäväksi ja kopioitavaksi. Saat valmiiden kuvien mukana bonussetelin. Mä oon käynyt kehittää kuvia, niin kuin näette. Niin. Joka kolmella bonusseteli, joka neljäs kehitys ilmaiseksi. Niin siinä olisi yksi ilmainen kehitys. Missä mä pääsen kehittämään näitä? Kertokaa mulle. Oi, kertokaa. Pistettiin liikkuva studio nauttimaan tällaista kunnon yhteyttä. Pitäisikö mun pestä vähän pyykkiä? Mä oon ollut liikkuvassa studiossa. Vähän ummehtuneen hajuinen. Vittu kun noit on täällä pitkin. Ummehtunut haju, saatana. Toi menis nyt vielä tonne. Menisikö se vielä tuo yksikin tonne? Pitäisikö se testata? Olisiko nyt vielä mahdollisuuksia, että sen saisi?
On tää aika iso. Kyllä se vois mennä. Tää vois vielä mennä tänne. Jos mä tän jotenkin tästä nyt sitten saisin säädettyä. Katsotaan. Tää ei oikein ole hyvä tällaisia. No ei kyllä tää vielä tänne. Enempää sinne ei kyllä menisi nyt. Saas nähdä miten. Vittu tää. Tää muovi ratisee tästä. Toivottavasti se ei muuten hajoa koskaan. Se on muovia. Tää on niin vitun hyvä pesukone ollut perkeleltä. Mä oon tällä pessut varmaan satoja kertoja. Laitetaan reilusti sitä pesuainetta. Kun. Ja mä oon aina pessyt tuolla C-pesulla. Se on 60. Se on 60 pesu. Se pesu, että mä luulen, että ihan hyvä siitä tulee. Oho. Tote ei ole varmaan mitenkään muuten varmistettu, että jos toi muovi menee paskaksi, niin toi paskahan ottaa koko aika vaan vettä ja vettä. Ja sehän tulee tuohon lattialle. Mä vähän luulen, että sitä ei ole huomioitu tällaisessa mallissa. Tää mua on nyt hämää. Tässä on aika paljon tällaisia lohkeemia, että kuinka tää kestää. Missä tää on? Ja pystyykö tähän, saako tällaista luukkua mistä? No ei varmaan saa eikä kannata, mutta se on kyllä mennyt tänä päivänä kyllä. Mua harmittaa semmonen homma, että niinku niin hyvää tavaraa heitetään menemään ihan pikkuvikojen takia. Se on minusta se, niinku se juttu, mikä ei mun mielestä ole niinku ollenkaan hyvä juttu. Hajataan muuten tänne. Siinä on meidän vieras. Hetkinen. Se niinku nyt jo hyytynyt niinkö. Täällä ei pala ensimmäistäkään vitun valoa. Tällaisiks nää nyt sitten. Eikä se olisi lämmin. Tällaisia nää on saatana. Mitähän siellä muuten lukee? Yksi ampeeri 5 volttia. Onks tää lämmin? Tää on lämmin, eli sieltä todennäköisesti tulee sähköä, mutta tää paska ei vaan. Nyt se niinku heräs. Nää on kyllä hyviä nää D-linkit. Ostakaa aina D-linkkiä, nää on niinku laadukkaita laitteita. Tosi laadukkaita laitteita, saatana. Kauheeta paskaa, oikeesti. Siis halvalla tehdään ihan kauheeta kuraa. Se on mun mielestä se. Se on oikeesti se, mikä tämän maailman tappaa ja tuhoaa. Ja yleistikin ottaen toi tietynlainen teollistuminen on se huono asia mun mielestä. Rantti! Missä sä olet? Siellä sä olet. Moi! Moi Rontti! Mennään kohta pisulle, mutta sitä ennen keitetään kyllä kahvit. Lähettäisikö me Rontti kuule kiertää kesällä muolimaan? Vähän se pieni kierros tehdään joo.
Se Hailuodon lähetys oli, kun me Hailuodossa oltiin, niin se oli tosi kiva lähetys. Sinne tuli jotain oululaisia tyyppejä, ne oli ihan helvetin asiallisia tyyppejä. Mut se on vähän... Se on vähän semmonen homma, että... Jos lähetystä lähdetään tekemään, niin siinä pitäisi ehdottomasti olla sitten joku kaveri jeesaamassa. Jeesaamassa, saatana! Koska ei siitä tule hevon vittu, että siinä... Ja melkein porttivahti olisi hyvä olla olemassa. 3 kuppia laitetaan sinne. No niin! Kyllä se siitä. Puhelin tohon ja avaimet tohon ja lamppu tohon ja sitten noi bonussetelit laitetaan tänne. Mä nimittäin, jos mä filmikameralla otan, niin... Mikä se tippu? Ja mikä se oli? Se oli muuten Mersun vara-avain. Kohtaa kuulkaas. Ihmiset kahvia ja... Mä en tiedä, se yö meni taas tässä tälleen. Tässä hyvä saada edustuskuntoon tää paikka. Tänne voisi jotkut bileet järjestää. Niinku vähinnä toi on se vierasosasta. Flipperit pääsee pelaamaan ja tälleen. Taidaan jatkaa harjoitelmia, kuulkaa. Taidaan laittaa tänne vähän vilpostusta tulemaan. Tosta tulee vilpostusta, saatana elämää. Näin. Vittu, mulla on sakkuja. Noi on liian raskaat tonne liikkuvaan studioon. Mut voihan mä kiertää niitä vittu painojuttuja laittamalla sen Mersun perään. Vaunu ei saa painaa saatana kauheesti, niin... Sitä voi tehdä sit silleen, että tota, tälle. Mitenköhän tällainen langaton juttu toimii? Täytyisi joskus kokeilla, että kuinka pitkän matkaa nää ihan oikeesti menee. Ai niin, täällä on vielä siirrot menossa. Mä siirtelen täällä. Ja tällaisia. Nää pitää nyt oikeesti ottaa työn alle, että jos tulee tilanne, että vapaassa tilassa nää kantaa isomman alueen, niin ne otetaan muuten kuulkaas käyttöön. Toivotaan, että toimisi. Siinä on vaan vittu, kun ne on noin 2.4 gigan taajuudella, niin niistä tulee kauheita häiriöitä. Kahvia.